Hei pitkästä aikaa täältä Samke TV:stä. Minä olen Aleksandra. Ja minun nimeni on Eeva. Tänään aiheitamme ovat turvallisuus, uudistuneet ruokalan käytänteet ja koulumme huippu-urheilijat. Tänä syksynä koulumme ensimmäisen vuoden opiskelijat vierailivat turvallisuusmessuilla, jonka takia käymme läpi turvallisuutta koulussamme. Se on lapset vektorien hienous. Joissa kaikki pysyy ihan rauhallisena, mitään hätää, kaikki on okei. Nyt sitten vaan kaikki juoksee ihan täysiä tänne lähimpänä hätänuskannille ja sitten kaikki on silleen... Okei, nyt tulee kuulutus, kaikki kuunnelkaa rauhallisesti ja hiljaa. Eiköhän näillä tiedoilla pärjätä hyvin? Ehdottomasti. Seuraavaksi tutustumme erinomaista ruokaa tarjoavan ruokalamme uudistuksiin. Tänään me kysytään samkelaisten mielipidettä uuteen korttijärjestelmään, joka on tullut ruokalamme. Onko ruokalan korttisysteemi teidän mielestä toimiva? Ei, koska mä en ikinä muista ottaa sitä mukaan. Ei oo, mulla on vähän sama homma. Ei, koska se on aika hidas ja sitten tulee jonoa aika paljon. Kyllä se on ihan toimiva, mutta en tiedä, että mitä hyötyä sitä varsinaisesti on. Niin, ei se. On se ihan hyvä systeemi muuten, että ei se tiedä sitten, että mitä varten se on yleensä tullut. Mutta... Joo, on se ihan. Mutta se on vaan huono, jos unohtaa sen, niin sitten siitä tulee semmoinen sählinki, että pitää ruveta selittämään, että mikä on se tunnus ja semmoiset. On siinä parannettavaa vielä, että jonot on tosi pitkiä ja niitä voisi olla niitä pisteitä vaikka 2, että ne jonot puolittuisi ja olisi nopeampi. Mutta on se niin kuin nyt ihan hyvin toiminut. Kyllä se on mun mielestä ihan toimiva, mutta ei aina muista ottaa sitä korttia, niin sit sitä pitää lähteä hakemaan. Ja joo, kyllä se muuten on ihan hyvä. On, koska ettei tänne tule ketään ulkopuolisia syömään tonne, kun mä oon kuullut mun veljeltä, että tänne on joskus tullut syömään jotain ulkopuolisia, niin se on mun mielestä ihan ok, että se on tullut. Ja turvallisuusaiheella jatketaan. Toimittajamme toteuttivat koulussamme tänä syksynä turvallisuusgallupin. Otetaanpa selvää, että mitä kysely oikein meille paljastaa. Mikä tukee tästä sun turvallisuuden tunnetta? Meidän koulussa ei kiusata hirveästi ja paljon tai laaja kaveripiiri. Entäs koulumatkalla, onko sulla turvallinen ollut siellä? Joo, tai kun mä tuun bussilla kouluun, niin ei se hirveästi voi tapahtua mitään. Osaatko pelätä mitään turvallisuuden uhkatekijöitä? No ehkä se, kun tulee bussilla, niin sitten just, että jos sä jonkun kolarin, mutta en mä hirveästi muita. Onko sun mielestä meidän koulussa tarpeeksi hyvät turvatoimet? Joo, ei täällä, tai ei liiku hirveästi epämääräistä porukkaa ainakaan. Tunnetko olosi turvalliseksi koulussa tai oikeastaan töissä? Kyllä, ihan päivittäin. No jos mä ajattelen ihan näitä normaalielämän kuvioita, niin
Se, että ihmiset tervehtii ja hymyilee, että mä tunnen täällä ihmisiä, se on hirveän tärkeää. Sitten on tärkeää, että mä tiedän, että mä saan ruokaa täällä ja että mä saan pitää oppitunteja silleen rauhassa, että mua ei uhkaa esimerkiksi semmoinen ihan hirveä metelöinti. Ne on semmoisia niin kuin arkisia, tosi tärkeitä perusturvallisuusjuttuja. Entäs työmatkalla, onko sulla turvallinen olo siellä? On välillä. Mä pyöräilen aika paljon tänne ja totta kai siinä täytyy olla itse kauhean hereillä. Se ei ole ihan täysin turvallista, mutta se on vähän itsestäkin kiinni, että kyllä, joo, ei ole mitään ihmeempiä pelkoja. Osaatko pelätä mitään turvallisuuden uhkatekijöitä? No, välillä. Silloin kun oli kouluampumisia, niin silloin mä pelkäsin jonkun aikaa, mutta ihminen on semmoinen, että se unohtaa. Ne liittyy koulumaailmaan, sen takia ne on omakohtaisia, mutta tällä hetkellä se tuntuu aika kaukaiselta. Onko sun mielestä täällä koulussa riittävät turvatoimet? On. Suhteessa siihen, mitä tämä elämä täällä on, niin on todellakin. Tunnetko sun olos turvalliseksi koulussa? Joo, mun mielestä meillä on tosi hyvä ilmapiiri. Entä koulumatkalla? Joo, mä liikun yleensä mun kavereitten kanssa, niin ikinä ei ole tapahtunut mitään vakavaa. Mikä tukee tätä sun turvallisuuden tunnetta? Ryhmissä liikkuminen. Tamperelainen Minetit voitti vuoden 2015 Färsaarilla käydyistä joukkuevoimistelun maailmanmestaruuskilpailuista kultaa. Samke TV haastatteli koulussamme opiskelevia minettejä aiheen tiimoilta. Miksi joukkuevoimistelu valitaan? No, tää on tosi monipuolista, että tässä tulee sekä notkeutta että kuntoa, ja sitten tää laji on tosi esteettistä, että meillä varmaan niin kaikilla just sopiva semmoinen laji. Okei. Millainen ryhmähenki teillä on ja miten te pidätte sitä yllä? On tosi hyvä ryhmähenki, että kaikki on niinku kavereita ja sitten tsempataan treeneissä ja kisoissa ja sitten tehdään myös vapaa-ajalla. No miten te valmistaudutte kisoihin? No me tehdään tosi paljon kaikkea yhdessä. Laitetaan yhdessä kisakampauksia ja meikkejä, että kaikkea sellaista mukavaa ja sitten tehdään kisalämpöä ja sitten kun on sen aika, niin sitten mennään tekemään se suoritus. No, mikä on ollut haastavinta yleensä tämän lajin kanssa? Varmaan just se, kun on reenejä aika paljon, niin sitten niinku yhdistää koulu ja reenit ja vuoden viikkoja saada nukuttua tarpeeksi ja niinku syödä terveellisesti, niin siinä tulee niinku välillä hyviä haasteita. No, miltä teistä tuntui voittaa maailmanmestaruus? No se oli kyllä aika uskomatonta, että ei olisi todellakaan kauden alussa voinut uskoa siihen, että sitten siellä ne ykköspaikalle noustaan. No se on ollut niinku ihan pienestä voimistelijasta asti sellainen unelma ja aina ihailla niitä maailman huippuja ja sitten kun itse oli siellä, niin ihan niinku paras ihmisenä. Okei, no millaisia tulevaisuuden suunnitelmia teillä on voimistelussa? No pysyä nyt täällä maailman huipulla, että kun voittaisi maailmanmestaruus, niin sitten useassa tietenkin. Mitäs kisoja teillä on tulossa? No siis meillä on aina kaudessa MM-kisojen lisäksi niitä maailmankapikilpailuja ja sitten Suomessa muutamia kansainvälisiä kilpailuja. Ja no ensi kauden MM-kisat on kesäkuussa Tsekissä. Sinne varmaan suuntaan. Joo, kiitos haastattelusta. Kiitos. Vielä suuret onnittelut Mineteille MM-voitosta. Koulumme musikaalista on julkaistu teaser, jonka voi nähdä koulumme YouTube-kanavalta. Tässä olivat uutisemme tällä erää. Erinomaista syksyn jatkoa ja opiskeluintoa kaikille, etenkin syksyn ylioppilaskirjoitukset selättäneille abiturienteille.